Joo. Luulen, että olen saarta tutkinut ehkä enemmän kuin muut tässä salissa. Kirjoitin vuonna 2002 tällaisen kirjan kuin Ärjä, Oulujärven Helmi. Ja olen käynyt tuolla saarissa aika paljon retkellessäni Oulujärvellä. Ja olen käynyt Suomessa arviolta ehkä noin 1000 saaressa. Ja voin sanoa, että tämä saari on ainutlaatuinen. Ja mulla on todella perspektiiviä, että mä en puhu ihan tyhjää. Toiseksi mä en ole kainuulainen, mä olen tullut muualta ja mä katson tätä tilannetta vähän eri silmin. Tällä saarella on erittäin merkittävä historia. Se on ollut lappalaisten riittipaikka 1500-luvulle asti. Tuossa saaren länsipuolella on tämmöinen niin sanottu Poron kirkko, joka oli aikoinaan paikallisten saamelaisten riittipaikka. Ja sinne nämä paikalliset saamelaiset kerääntyivät aina vuotusriitteihin saadakseen seuraavana vuonna peurasaaliita. Tämä oli aikoinaan semmoinen peurojen alue, jossa peurat söivät tätä saaren jäkää. Ja sitten myöhemmin täällä saarella oli 1700-luvulla poroja, mutta siinä kävi sillä tavalla, että tuolta Vuolion suunnasta tuli susilaumoja ja ne sitten tuhosivat tämän porokarjan, mikä tuolla saarella oli. 1800-luvulla tämä saari oli Oulujärven merirosvojen, kiveksenrosvojen tukikohtana, ja tähän liittyy hyvin mielenkiintoisia kertomuksia, tarinoita, joita voitaisiin esimerkiksi matkailusti hyödyntää. Tämä on ainoa paikka, missä on harjoitettu merirosvosta lainausmerkeissä, jos tämä Kainuun meritermi hyväksytään. Missään muualla ei vastaavaa toimintaa ole ollut. Ja tämän omisti tämän saaren Sivolaniemen isäntä Kalle Karjalainen 1890-luvulla, ja häneltä sitten vilppikaupalla tämän osti oulainen kauppaporvari Otto Ravander, käyttäen pulvaania tässä hyväksi 1000 markalla. Eli hinta oli aika edullinen. Ja sitten myöhemmin tämä Ravanderin leski möi tämän vuonna 1916 Kajaani-yhtiön toimitusjohtaja Paavo Paloheimolle. Ja hän sitten seuraavana vuonna siirsi tämän sitten Kajaani-yhtiön omistukseen 65 000 markan summasta. Ja sitä pitäen se ollut siis Kajaani-yhtiön aluetta. Silloin kun tämä oli Kajaani-yhtiöllä, niin tätä saarta kunnioitettiin. Siitä tuli tämmöinen virkistys- ja lomapaikka 1920-luvulla. Ja todellakin siellä yhtiön väki vietti kesiään. Ja nimenomaan tämä oli yhtiön johdon suojeluksessa. Jos tämä olisi edelleen Kajaani-yhtiön omistuksessa, niin todennäköisesti tämmöistä massiivista metsän kaatua siellä ei tehtäisi. Olen tutustunut näihin yhtiön asiakirjoihin ja tiedän takuvarmasti, että silloin yhtiön johto halusi pitää tuon saaren luonnontilaisena ja virkistyspaikkana, eikä missään tapauksessa olisi lähtenyt tämmöisen massiivisen metsän kaatoon. Sieltä kaadetaan 300 tukkirekallista, arvokasta, lähes 200-vuotiaista puustoa. Sitä mä ihmettelen. Minä en ole hakkuita vastaan. Ilman muuta siellä on tehty aikaisemminkin tällaisia pienhakkuita, mutta on tehty pieteetillä. Sinne ei ole viety raskaita motoja tekemään valtavia aukkoja sinne. Ja siellä on kunnioitettu sitä historiaa. Mutta minusta tuntuu siltä, että tässä kun tätä hakkuusuunnitelmaa tehtiin, niin ei ole lainkaan huomioitu muita arvoja kuin ainoastaan aineellisia. Metsällä on monia muitakin arvoja. Te omistatte saaren fyysisesti, mutta täällä on suuri joukko ihmisiä, joilla on omia kokemuksia tästä saaresta, jotka liittyvät semmoisiin miellyttäviin mieleyhtymiin. Mukava kuljeskella siellä rantamilla, nauttia sen saaren hienosta luonnosta. Olen käyttänyt siellä ulkomaalaisia tuolla saaressa useita kertoja, ovat aivan äimän käkeen, että voiko Suomessa olla tämmöisiä paikkoja. Ja nyt jos siellä tehdään tämmöisiä massiivisia kaatoja, niin takuun varmasti kyllä ihmettelevät sitä, että miten te voitte olla noin hulluja. Minä olisin sillä kannalla, että... Anteeksi. Nopeita puheenvuoroja. Ja valitan, että tämä tilanne on tällä tavalla kärjistynyt. Mulla ei ole tässä ollut mitään henkilökohtaisia intressejä muuta kuin se, että tuota saarta, sen historiaa ja perinnettä ja sen luonnon maisemaa arvostettaisiin, että siellä ei kaikkia puita kaadettaisi. Eli mun toivomus olisi, että te luopuisitte niistä 300 rekan kaadoista, vaan huomattavasti pienempiin määrin. Eli sieltä kaadetaan käytännössä tuolta saaren pinta-alasta yli 20%. Ja sinne syntyy sellaisia pienaukkoja. Ja nyt kun nämä tuuliolosuhteet on muuttunut viime vuosina, siinä on syntynyt tämmöisiä syöksyvirtauksia, mistä osoituksena muun muassa se Helena myrsky silloin heinä-elokuun vaihteessa 2014. Ja tämmöiset tulevat yleistymään ja takuu varmasti noissa aukoissa syntyy puukaatoja.
koska siellä ei ole pienpuustoa suojaamassa tätä asiaa. Anteeksi, että käytän puheenvuoron näin pitkään, mutta toin kuitenkin esille tämän oman näkemyksen tässä asiassa, koska olen omasta mielestäni ollut tässä vähän osallisena tässä skismassa. Ajattelin, että puhun täällä nyt suuni puhtaaksi. Kiitos. Kiitos Reijo, kun puhut. Erinomainen kirja, minäkin olen lukenut sen kirjan, se kuvaa hyvin sitä historiaa. Se on pienimmästä saaresta Suomessa tehty kirja, ja mistään muusta pienestä saaresta on tehty kirjaa. Joo. Sen voi vannoa. Enkä ole saanut sitä Peni Jeesus. Täällä taisi ihan ensimmäisenä olla Mikkolan Timolla ja sen jälkeen Siljalla ja sitten jatketaan.